No hellurei kaikille pitkästä aikaa. Tota, keliakia-diagnoosin jälkeen oikeastaan kotipanimo on ollut hiljainen kuin sanonko mikä. Ja mä oon nyt lähinnä ollut vaan opiskelemassa, että minä voin syödä oikein minun uuden diagnoosini kanssa. Kotipanimo on ollut ihan kirjaimellisesti jäähyllä. En ole hirveästi tehnyt sen asian eteen yhtään mitään. Anteeksi, mieheni liikuttelee tuolla autoja, niin hetki pieni. Mieheni liikuttelee pihalla autoja, niin meidän koira on ihan raivona, että apua, meillä liikkuu auto. Joo, elikkäs nyt meinasin sitten ihan kevään kunniaksi niin töräyttää kotipanimon taas tulille. Mä oon kirjoittanut vähän semmoista niinku For Dummies-tyylistä kirjaa tuossa yli puoli vuotta. Katsotaan, saanko mä sitä valmiina koskaan julkaistavaksi asti, mutta mä käyn siinä aika kattavasti vähän tämmöisellä niin kuin blondityylillä asioita läpi. Ja muistelen kovasti asioita, mitä mä itse kovasti ihmettelin silloin, kun mä aloitin, niin mä yritän selittää ne niin, että minäkin ne tajuan. Tiedätte, mitä tarkoitan? No joo, mutta se siitä. Niin nyt tää gluteeniton juttu, niin mua kiinnostaa tää tattari. Ja mulla on tässä nyt tattarisuurimoita vedessä lillumassa. Mä en tiedä, saanko mä näitä nytten mallastettua vai että heitäks mä ne vaan sitten tonne jonnekin multaan ja sitten tonne pihalle, että kasvaaks mulla sitten ihan helvetisti tattaria pihalla ensi kesänä, en tiedä, mutta let's see. Testi. Kyllä, tämä liittyy myös tähän minun kirjajuttuun. Sitten koska minä nyt olen aikonut, että tämä minun kotipanimoni starttaa, oli se sitten gluteenitonta tai ei, se olut, niin tein tuohon, missä se näkyy tuolla, hiivastartterin. Koska toi on nyt semmonen, millä mä ihan oikeasti saan itseäni niskasta kiinni, että mä saan ton homman rullaamaan. Ja katsotaan mitä tosta tattarista tulee. Tuleeko sit muuta kuin pahahajusta puuroa. Ja mitä olutta mä sitten loppupelissä teen. Mutta näillä mennään ja eiköhän näitä videoita pikkuhiljaa rupea tänne sitten tulemaan. Moikka kaikille. Nähdään!